Varmaan, mutta siellä on ainakin toinen päin maa näkyy, jos... Tiedettiin, että sinne pitää varmaan ottaa yksi oikea paikka. Joo, mä Ota yhden sisällä. Eroa on paljon Helsingin Purinan sitten. Sellainen kylmä, me halutaan. Noi just, hienoja, sitä tänne suuntaan. Käden seisoo. Hyvä. Noi ja liikut. Hyvä. Noi. Heti mulla pois täällä on ihan rotestoida. Joko sä teet tai sit lähdet kotiin. Joko sä teet vai sä teet? Niin siihen mäkin olen patistanut, mutta turha rotestoida seuraavaksi. Tuohon tarvitsisi keittää kahville. Sä keität sä vai? Katoksa sä heidän perään? Ja kaksoiskannukset on molemmat. Tai enikin se vaaditaan enää. No, vaaditaan tai ei, mutta on. Niin, ettei me kato pääsekään. No hyvä. Sitten vähän semmoista action-touhu hetken ja... No ihan hyvä actioni, kun se pyörittää. Ei, mutta just se, että saadaan tää... Vuosia 5 kuukautta. Niin, onhan se jo sit jo. Ei se tänne ihan tarvitse pumpulle sit enää näköjään. Sit kun vielä Mulla pelkki miehet on vähän semmoinen. Nyt on hyvä. Joo, nyt näyttää hyvältä. Sit vaan, actioni vaan sit noin. Joo. Tää on mun mielestä 4. Niin eikö se ollut? Joo. Joo. Tässä on aika sikakomentamaan muita napsuttamaan. Tunti tolkuna. Mammaat ei saa muuta kuin haukkuja vaan. Vähän. Sitten kerran sieltä vielä vähän semmoista actionia. Mikä se on tuolla mustalla siinä sijatsalla? Joo. Kaverilta. Voit kipanna tuo tykkä. Joo. Mitä toi teki? Otatko sä mallia? Tällainen pyöriä. Hyvä. Hyvä. Tule. Noin. Oh. Hyvä. Hyvä. Kato tänne. Noin. Jo vähemmät lampaitten, pääs kumia lampaitten väliin. Noin. Mä ne jälkeen kyllä jo lopettaisi siihen. Joo.